No niin, terve vaan kaikille. Mä oon Janne Immonen, oon yrittäjä, asuntosijoittaja, Airbnb, yrittäjä, hotelliomistaja. Ja tällä videolla käydään läpi asuntosijoitusstrategiaa ja että miten säkin voit luoda itselle semmoisen voittavan asuntosijoitusstrategian. Ja tämä strategiahan tietysti vaikuttaa aina missä tilanteessa sä oot itse sillä omalla uralla. Ja alkuun mä rupesin sijoittamaan asuntoihin, niin mähän rupesin ostamaan semmosia pikkusia asuntoja pienestä kaupungista. Ja ne asunnot oli tosi edukkaita, ne maksoi suurin piirtein 20 000 euroa per asunto. Ja niistä sai sen 300-350 vuokraa joka kuukausi. Ja samaan aikaan, kun mä kerkesin ostaa näitä asuntoja varmaan 10 tai 15, mulla oli kavereita, ketkä taas asui isommissa kaupungeissa. Ja he kanssa puhuu, että hyö rupeaa asuntosijoittajaksi. Mä ihmettelin, kun mä olin ostanut 10 asuntoa ja ne ei osta vieläkään yhtään. Mutta siellä oli se juttu, että he mietti sitä omaa kaupunkia, koska asuu Helsingissä, että ostaa Helsingistä se asunnon. Mutta tosi harvallahan riittää rahat ostaa Helsingistä ensimmäistä asuntoa, koska siihen menee varmaan vähintäänkin se 200 000, tietysti vähän syrjäisemmästä, vähän halvempaa, mutta jos haluaa keskustasta, niin ei edes 200 000 riitä. Ja sitten ruvetaan miettimään sitä vuokrapuolta. Pienessä kaupungissa 20 tonnia, 350 vaikka vuokra, isossa kaupungissa 200 000 ja saat 800 vuokraa, niin se ei mene yhtään siinä suhteessa siihen mukaan. Ja mä tosissaan ostelin suurin piirtein 15 kappaletta niitä asuntoja siihen alkuun ja rupesin niitä vuokrailemaan ja kaikki meni sitten aika mukavasti. Ja kun ihmiset rupesivat tietämään, että hei Janne, että sulla on niitä asuntoja, niin minulta voittiin kysymään kalustettuja asuntoja. Ja mähän tietenkin rupesin sitten niitä kalustettuja asuntoja myös tarjoamaan ihmisille. Ja rupesin niitä omia asuntoja vuokrasin joko tyhjänä tai jos joku halusi kalustettuna vuokrata, niin vuokrasin kalustettunakin. Ja sehän oli toisaalta niin kuin ihan hyvä bisnes, mutta haluan kaikkea tietysti siitä varoittaa, että se oli äärimmäisen raskasta, kun piti aina käydä hakemaan kalusteita pois ja viemässä takaisin ja varastoja niitä johonkin. Että sitä jaksoi silloin aikanaan. Mutta tällä hetkellä mä en taas tommosta niin kuin tee. Mutta silloin kun oli tyhjä tasku, niin pakko oli ruveta kehittämään semmosia, että mistä saa vähän enempi sitä tiliä tai rahulia tehtyä. Ja se oli ihan hyvä keino siihen aikaan. Nyt en ole ihan varma, millä tavalla se toimisi tällä hetkellä. Ja miten mä rupesin sitten muuttaa omaa strategiaa, koska mulla on ollut haaveena ostaa aina kokonainen kerrostalo tai kokonainen kiinteistö, niin sittenhän mä ostinkin vanhan postitalon. Se oli 1104 kiinteistö ja mulla ei ollut mitään hajua, että mitä mun pitäisi tehdä sen kiinteistön kanssa, mutta mä vaan tiesin, että mä haluan omistaa niitä isoja kiinteistöjä, niin mä päätin sitten ostaa ja lähteä testaamaan. Ja voin oikeasti sanoa, että se oli ihan hirveetä, koska kaikki piti oppia siinä ja piti ruveta palkkaa porukkaa tekemään remonttia, piti ruveta remontista jotain ymmärtämään, koska heti, jos ei niinku ollut tarpeeksi perillä siinä, heti joku rupesi vetämään viikseen ja huijaamaan, että koko ajan joutui olemaan niinku ihan hollillaan siinä, että mitä täällä tapahtuu. Siinä vaikka oli kaukolämpöyksikkö, niin kerran talvella talo meni kylmäksi ja joku soitti sitten tälle paikalliselle lämpövirmalle ja he tuli käymään paikan päälle ja sanoi, että sihti on puhas, että romu lavalle toi, otetaan uutta tilalle ja mitä ne ei suostunut tekemään. Ja mä sitten rupesin itse sitä vähän tutkimaan ja huomasin, että tuohon yhteen venttiiliin niin se lämpö loppuu, niin väänsi sen väkisi tuolla jakoavaimella auki ja bam! Lämmöt tulikin taloon. Ne toiset olisi halunnut mulle myydä 20 tonnin lämmönvaihtimen. Sitten otin paikallisen LVI-firman ja ne tuli korjaamaan ja vaihtaa venttiili ja ohjausyksikkö. Tämä nyt oli vain yksi esimerkki tommosista. Mutta sitä kautta mä rupesin sitten tätä kokonaista kiinteistöä vuokraamaan lyhytaikaisesti. Ja sitten aikansa meni, niin mä laittelin sen joka paikkaan. Rakennettiin omat nettisivut, rakennettiin automaatiota, lukkoa sinne, laitettiin Airbnbihin, puukkariin, omille sivuille, joka paikkaan myyntiin, niin asiakkaita rupesi tulemaan vähän niin kuin sieltä täältä. Tämä on niin kuin se toinen strategia. Alku oli toi yksittäisten asuntojen osto ja sitten oli niin kuin tämmöinen kokonainen kiinteistö, mikä on pelkästään niin kuin majoituskäyttöä. Näissä on omat hyvät puolensa.
puolensa. Tämmöisessä on tietysti aika paljon enempi tekemistä, mutta siinäkin pitää osata rakentaa oikealla tavalla ne järjestelmät. Niin sitten kaikki rupeaa toimimaan paljon paremmin. Ja sen päälle tässä nyt on tuosta pankkitalosta kuvaa. Se on 2804 ja se tuli ostettua 2022. Ja nyt muutamana viikonloppuna on ollut itsellä ihan hermoriikaleina, kun asukkaat soittanut ja laittanut WhatsAppia joistakin asioista. Ja eihän mä niitä kaikkea muista. Niin no senkin takia nyt sitten täällä on tämmönen huoltopyyntö. En mä tiedä näkyykö se, mutta nyt lähetin sitten kaikille asukkaille tekstari, että hei, nyt on tämmönen huoltopyyntölomake otettu käyttöön, niin se niinku helpottaa sitä. Mutta nyt on sitten huomannut, että kokonainen asuinkerrostalo, sehän on sitten siihen majoituskerrostaloon vähän erilainen strategia taas. Ja kokonainen kerrostalo on siitä hyvä, että se on aika vakaata, vuokratulo tulee riippumatta vuodenajasta. Majoituspuolellahan Suomessa on tietysti nämä sesonkihaasteet, että kesällä on tosi paljon asiakkaita ja tosi paljon kysyntää, kun yleensäkin rakennellaan ja ihmiset liikkuu. Ja talvella on hiljaisempaa, kun on kylmä ja ei oikein ihmiset liiku ja kuka ei halua tehdä mitään. Eli nyt oltaisiin oikeastaan käyty 3 strategiaa. Ensimmäinen oli se halpojen kämppien osto, sitten oli se majoituskiinteistö ja kokonaisen kerrostalon osto. Ja käydään vielä viimeisenä läpi sitten, jos ostaa tämmöisiä uudiskohteita. Ja mähän on täällä yhdessä paikkaa Jyväskylässä. Mä sanon tätä Rahuli Homes, koska Rahuli värähtelee tuolla asunnoilla, ne on niin hienoja. Ja näähän on oikeasti kalliita kämppiä, siellä on mulla kolmioita ja yksiöitä. Ja se on oikeasti siinä mielessä vähän ikävä tilanne, että tavan vuokralla niin sä et saa maksettua mitenkään yhtiövastikkeita. Yksiössä tällä hetkellä niin yhtiövastike plus yhtiölaina on about 1000 € kuukaudessa. Se on aika paljon. Ja sitten vielä, mulla on näitä saunallisia kolmioita, niin niissä on about 2 000 € per kuukausi on se yhtiölaina ja yhtiövastike. Niin sä et saa millään tavalla vuokraamalla noista sitä tuottoa. Ja sen takia mä oonkin sitten ottanut ne tämmöiseen lyhytaikaisvuokrakäyttöön, eli Airbnb ja omat sivut sun muut, niin silloin tulee se mahdollisuus, että niistä voi saada sen omansa, että pystyy maksamaan ne kaikki kulut. Aina se ei tietenkään toteudu ja riippuu taas vähän sitä sesongista ja miten hyvin onnistutaan tekemään kaikki ilmoitukset ja muutenkin markkinoimaan kohteita. Mutta siinä on se mahdollisuus, että näin voi tehdä ja sillä tavalla saa uudiskohteen niin kuin plussalle hyvällä tavalla. Mutta sitten taas, jos vuokrataan tavan pitkäaikaisesti, niin suurin osa uudiskohteista ikävä kyllä menee niin kuin miinuksen puolelle. Ja sen vielä haluan sanoa, että välttämättä ette huomannut niin kuin näistä sitä, mutta jos mietitään, että toi pankkitalo ja postitalo, niin nämä on ihan vierekkäin. Ja kaikki ne minun pikkuyksiöt, ne on yhdessä kaupungissa. Eli siinä yhdessä kaupungissa mulla on aika paljon sitä asuntoja. Ja sitten kaikki nämä Jyväskylässäkin, niin nämä on yhdessä kaupungissa tässä ja noin on samassa talossa kaiken lisäksi. Että jos sä rupeat sijoittamaan, niin kannattaa oikeasti sitä sijaintia miettiä, että jos sä ostat yhden Rovaniemeltä, yhden Oulusta, yhden Lahdesta ja yhden Varkaudesta, niin sun on tosi vaikea rakentaa niihin sitä operointipuolta kautta systeemejä, koska kaikki on eri paikoissa. Ja mitä enempi sulla on niitä asuntoja vaikka samassa kaupungissa, niin sä voit palkata itse sinne apuja ja itse hoitaa niitä vuokrauksia ilman, että sun tarvii maksaa kenellekään muulle niistä. Kun sä itse järjestät sinne kaverit kautta kiinteistöhuollot, että työ käytte hoitamassa nämä asiat ja sitten itse tilaat ne paikalle, kun niitä tarvii. Tai vaikka se asunnon näyttäjäkin, niin sulla on tarpeeksi asuntoja yhdessä paikkakunnalla, niin sä voit sitten käyttää sitä henkilöä näyttämässä niitä asuntoja, ne pystyy itse vuokraamaan. Ja se kaikki, kun niitä asuntoja niitä rupeaa tulemaan enempi, niin kaikki helpottuu, mutta se ei helpotu, jos ne on kaikki ihan sekaisin ympäriinsä.
Minäkin tein sen virheen yhdessä vaiheessa, menin ostamaan Kemiistä ja Imatralta, mistä mä ostinkin niitä asuntoja, mutta mä myin ne kaikki pois. Eli keskittyy vaan niinku muutamaan paikkaan, ja jos sulla niinku on yksi asunto yhdessä kaupungissa, niin hommaa samasta kaupungista niitä useampia asuntoja ihan silläkin, että ihmiset alkaa sitten tietää, että hei, tällä kaverilla on täällä asuntoja vuokralla, niin niitähän rupeaa ihan itsestään tulemaan sitten niitä vuokralaisia. Ja näitäkin kun mä rakentelen, mä aina brändään. Tässä on muuten tämmönen vuokrakaista.com. Rakentelin tommosen sivuston ihan sen takia, että ihmiset rupeaa Googlesta löytämään sitten näitä asuntoja. Tonnehän voidaan sitten optimoida ihan niin monta kaupunkia halutaan. Ja jos muuten kiinnostaa, niin toi vuokrakaista.com-sivusto on myytävänä. Sen voi myydä ja samaan hintaan voidaan sitten lisätä sinun asunnot sinne kautta. Voidaan optimoida ne kaupungit, missä sulla on niitä asuntoja. Mutta tässä tuli aika paljon sitä asiaa. Mutta haluan vielä yhteenvetona lopussa sanoa se, että mitkä on niinku tärkeitä strategian mietinnän kannalta. Sun pitää ensinnäkin miettiä, että missä sä oot itse taloudellisesti tällä hetkellä. Jos sulla ei ihan hirveästi rahaa, niin on hyvä aloittaa jostakin pikkukaupungista. Esim. Varkaus, sitä mä suosittelen. Ja sitten ostat niitä asuntoja, vaikka se 5 tai 10. Sen 10 jälkeen pankki rupeaa stoppaamaan, että se ei anna enää rahaa pahemmin. Mutta aika äkkiä mä luulen, että voit sen 10 asuntoa vähän päälle ostaa ennen kuin ne rupeaa toputtelemaan, että riskitaso nousee liikaa. Ja sillä sä pääset ihan hyvin kerryttämään sitä pottia, että mitä tehdä. Ja sen jälkeen, jos sä oot muilla saanut sen rahan tai sitten noilla asunnoilla oot vaikka ruvennut tekemään, niin sen jälkeen mä niin kuin suosittelisin oikeastaan 2 vaihtoehtoa. Se riippuu siitä sinun omasta rahatilanteesta. Joko ostaa kokonaisen asuinkerrostalon ja rupeaa sitä kehittämään, rakentamaan siihen vähän noita järjestelmiä, että miten sen pystyy operoimaan ilman niin kuin liian paljon niitä ulkopuolisia apuja, että kaikki rahat ei mene isännöintitoimistolle tai kaikki rahat ei mene tämmöiselle, kuka sinun puolesta tekee niitä vuokrailmoituksia, koska se maksaa monta kertaa minusta ihan liian paljon, koska ne voi tosi helposti tehdä itsekin ne ilmoitukset. Muutamalla napin painalluksella tuolta saa ja laittaa kaikki. Sitten taas, jos tässä vaiheessa ei ole tarpeeksi rahaa ostaa kokonaista taloa, niin voi miettiä, että pystyykö ostaa kokonaisen majoituskiinteistön tai voisiko sitten vaikka vuokrata kokonaisen majoituskiinteistön ja ruveta siinä tekemään sitä Airbnb-bisnestä. Tai Airbnb-bisnestä voit aloittaa tekemään vaikka ihan muutamalla asunnolla alkuun, että opit siinä ja näet, että miten kaikki niin kuin lähtee toimimaan. Ja jos sulla on niin kuin sitä rahulia ihan kunnolla, niin kannustan kyllä, että aloita ennemmin kokonaisella kerrostalolla tai tuommoisella kokonaisella majoituskiinteistöllä, koska se on paljon helpompi rakentaa ne systeemit semmoiseen kuin yksittäisiin asuntoihin. Yksittäisillä asunnoilla voi tehdä sitä hyvin vuokratuloa, jos ei ole rahaa vielä ostaa niitä kokonaisia kiinteistöjä, mutta jos voit ostaa kokonaisen kiinteistön, niin unohan ne yksittäiset asunnot ihan kokonaan, että se on paljon haasteellisempi. Ja jos tämä kaikki sinua kiinnostaa, niin tuolla taitaa olla semmoinen linkki, mistä voit klikata kurssille. Mulla on Next Level Real Estate-kurssi. Siinä mennään vielä paljon syvällisemmin näihin kaikkiin asioihin ja miten sä näillä voit itsekin tehdä rahaa ja rahulia. Kiitos ihan mielettömästi ja nähdään taas seuraavalla videolla.